siihen ralliin. Olipa kyyti. Niin, mennäänkö tänään vielä syömään Heselä-kyntää? Onko? Niin heitä säkki. Onko? Mennäänkö muuten Heseen ja Mönkiä? Onko mennään? Hei! Mönkiä! Maahan. Hei, pidä se. Mä soitan nopeasti. Joo, voitathan me käymään katsomassa sitä. Tämmönen Nakkila kautta 30. Juu, lähetään heti tulemaan. Komissaario Timppa! Meidän pitäis niinku toi salse tossa noin maasta, mutta kun se ei nyt oikein halua nousta. Komissaario Timppa paikalla. Hei, se on meidän kaveri, ei tarvitse pidättää. Ai jaa. Hei, no se ihme hyvä. Mitä tässä kävi? Ei, kun hän vähän hurjasteli tuolla noin.